Hei pojat, mitä nyt taas? Ei löytänyt karkuria eikä taulua. Mähän sanoin. Kyllä silti pitää tarkistaa. No en mä sitä. Pistä vaan vihaksi, kun Olli lupasi, että se lopettaa nämä sekoilut. Nyt tuleeko se ongelmasta tänne? No en minä tiedä! Asutaan kolmesta tänne! Vittu, mistä minä voin kaiken tietää? What? Hey Jonathan, you don't need to queue to join the Elisa etuohjelma. You can easily join it on the website. The people in Finland love to, for good stuff, right? Ämpäreitä. Kun me saatiin Ville, niin me sovittiin, että tästä lähtien se tienaa pelkkää rehellistä rahaa. Eikä tarvitse koko ajan pelätä, milloin taas pärähtää linnatuomio. Minkä ikäinen Ville? 5. Se on jo 6. Mun pitikin kysyä siitä siis. Sehän on oikeasti se syy, minkä takia sä et ole tuossa kollaasissa, kun emme oikein tiedetty, että miten me oltais selitetty sille. Hei vaan kaikille. Moi. Mulla on tänään viimeinen työpäivä. Taidan pikakelata itteni nyt ruokatauolla. Eli seuraavaksi se tietoturvamainos. Sad news, guys. I need to quit the production. Ei. No tears. I just got a text that said, I won $1 million from the lottery. If you'll excuse me, I've got to give them my banking information. Jonathan! Minkä takia sun mies just nyt rikkoi ton lupauksen? Rahan, jännityksen. Se on aina ollut semmoinen, että pelkkä normaali elämä ei ihan riitä. Onko se näkkipikainen? Ei päinvastoin. Se on lempeä ihminen maailmassa. Vihaa väkivaltaa. Ei pysty katsoa edes dekkarisarjoja. Kerran se itki, kun katsottiin Upponalle. That is just not true. I believe I have the freedom to say whatever I want. That's the First Amendment, I think. Can we just follow the script and say that Elisa has no fixed term contracts? Maureen! Now, freedom is exciting. Freedom! Älä puhu sen päälle. Mene sinä vittuun, Aleksi.